Siinä on vähän sellaista kuusiaidan tynkää. No terve. Meinasin tulla tuota kuusiaitaa lenkkelemään, mutta näkyy Makitan kaikki akut tyhjänä, niin eipä tarvinnut nyt sitten tullakaan. Tullaan joku toinen päivä, kunhan akut lattautuu. Tässä on tosiaan vähän tämmönen, silloin kun aloitettiin mansikan viljelyä, niin meillä jäi mähäistutuksesta yli noita taimia, niin tuli tökittyyn tähän. Ei tätä nyt mitenkään hirveän tehokkaasti ole hoidettu ja leikelty niin kuin näkyy, mutta nyt ajattelin, että voisin tuota vähän ruveta siistimään kuitenkin, niin kai se siinä sitten jona minä mennään. Ei ihan niinku, latvojakin lyhentää, että ei tarvitsisi ihan päästä karkoomaan hirmu ylös korkeuksiin. Eli tosiaan silloin kun mansikan viljely aloitettiin tuossa kulukoo tie takana, niin vähän mennä sitä pölysidontaa ja näin. Meillä on kuitenkin, sit kun tässä tätä oli sitä mansikkaakin ja katsotaan tullaanko olemaan tulevaisuudessakin. Niin ehkä vähän siitä sitä pölinää, mutta ei siinä nyt kyllä loppujen lopuksi paljon ole pölissyyttä. Ei se ei ole, siitä ei ole niinku havaittu mitään ongelmia, mutta onhan se vähän näkösuojanakin siinä sitten, kun työntekijät on täällä pellolla, niin saavat rauhassa kerätä, kun ei siinä autot hiastellut ja piät kääntyy vaan, niin eivät muista etteensä kahtoa ja sitten sattuu vahinkojakin kohta. Hyvä siinä on vähän näköestettä olla. Joo. Tänään oli tilinpäätös. Niin sen takia nyt tässä meina sitten olisin vähän käynyt käpsäämässä, mutta käpsitään jotain muuta. Niin. Semmonen päivä nyt sitten. Ei nyt oikeastaan mitään ihmeellistä. Eli no, hunajan myynti on kasvanut. Se meni paremmin kuin viime vuonna, että ihan hyvä juttu. Ei mitään, no kyllä sitten prosentuaalisesti kasvoi ihan kohtalaisen merkittävästi. Marjan myynti, sehän nyt on erittäin pientä, ainakin siihen nähden mihin on tottunut, että silloin kun meilläkin tässä tätä aktiivisesti oli tätä marjaviljelyä, niin olihan se vähän toisenlaista, mutta se oli aika lailla tosiaan nyt viime ja edellisvuonna, niin eipä siinä nyt hirveätä marjan myyntejä sitten ollut. Itse poimijoita kävi jonkun verran näin, mutta ei mitään merkittävää. Mökkihomma on pysynyt aika lailla samanlaisena. Mökin vuokraustoiminta, eli siinä ei suuria muutoksia. Siinä olisi toki potentiaalia rupesi vähän enemmän markkinoimaan ja näin. Mutta meillä nyt on sesonkin aika ja kesä on silleen kyllä. Se kuu on aika lailla myyty jo täyteen ja ne on vähän niin kuin jatkuvalla varauksella. Eli ketkä on aikaisemminkin olleet meidän mökeillä, niin niillä on jo melkein seuraavallekin kesälle varattu. Et siinä nyt ei hirveästi uusia kasvoja, ellei sitten niinku peruutuksia tule tai sitten alku-loppukessää, sinnehän aina mahtuu. Jees. Siinähän nyt oikeastaan ne suurimmat tulonlähteet. No, tubettamisestakin, niin siitäkin nyt jotain kertyi sinne. Ja tubettamisen vaikutus varmaan nyt näkyy niin kuin kaikista eniten, jos nyt ei suoraan niitä tubemasseja ajatella, niin se näkyy kaikista vahviten siinä hunajan myynnissä varmasti, että tubettamisen jälkeenhän tämä hunajan myynti on lähtenyt voimakkaasti pyörimään ja koko ajan kannattavammaksi. Eli se on niin kuin se, mihin tubettaminen on vaikuttanut kyllä merkittävästi. Eli kiitos vaan kaikille, jotka olette hunajaa ostaneet. Nyt on muuten semmoinen tilanne hunajan suhteen, että 350 gramman purkit aika lailla kaikki taitaa olla myyty verkkokaupasta. Ja verkkokaupassa on tällä hetkellä, onkohan siellä joku 50-100 purkin väliin on niitä 500 gramman purkkia ja sitten on joitakin pulloja. Ja minusta tuntuu, että sinne ei enää ehkä hunajaa myyntiin tule. Et sitten ne osiin viime kesäsato on sillä lailla myyty. Tuohon jälleen myyjille lähti tosiaan tänään puruveen savukalalle ja näin. Niin hunajat alkaa olla vähissä. Pikkasen me jätän muutamia
kymmeniä kiloja siihen ensi kesää varten, ensi kesän projekteja varten. Katsotaan, jos tarvitaan, kehitellään mitä tuotteita, niin siihen hommaa sitten hunajaa. Että nyt jos joku vielä haluaa, niin siellä on verkkokaupassa aika lailla viimeisiä. En ainakaan uskalla luvata, että tulee. Jos jossain vaiheessa vielä tulee hunajaa verkkokauppaan, niin se on sitten varmaan ihan muutamia kymmeniä purkkeja, mitä sinne laitetaan. Kunhan mä nyt tuossa purkittelen vielä noille jälleenmyyjille ja näin. Sitten näkee, että mitä niistä jääpi. Semmoinen tilanne. Mutta joo, en mä nyt lähde tuosta tilinpäätöksestä sen kummemmin, eikä se nyt ole ihan turha euromääräisiä summia tässä lähteä avaamaan. Niistä ei ole varmasti teille mitään hyötyä, eikä minulle ole mitään hyötyä niitä käydä muille luettelemaan, kun ollaan tämmöisessä maassa niin kuin Suomi, ja rahasta puhuminen on sellainen asia, mitä ei kannata tehdä, tai sitä, että ainakaan itsellesi mitään hyvää saa, niin jep. Mutta ei olla vielä rikastumassa tässä, eikä näin, että kulut on aika suuret kuitenkin, niin vaikka siitä myyntiä tulee ja näin, niin se tulos ei ole kovin kummonen. Mutta pinnalla pysytään ja pärjäillään. Sehän se on tärkeintä. Ja tosiaan, nyt olisi sitten ajatus, että toivottavasti tänä vuonna tätä marjan myyntiä lähtisi vähän paremmin käyntiin. Eli tässä nyt on tää mansikkapelto, mikä viime keväänä istutettiin. Ja me nyt odottaisi, että tästä jotakin saadaan. Ei varmaan ole talvituhoja tullut juurikaan. Ja on mielenkiintoista. Ne oli pieniä taimia, mitkä istutettiin silloin tähän. Ja no, tää nyt ei ole mikään niinku parhaiten perustettu tämä maa. Eli sillä lailla rikkojen torjuntaa olisi voinut tehdä vähän enemmän, mutta taimet oli kohtalaisen edulliset ja silleen perustaminen oli kohtalaisen edullinen, niin tässä ei varmasti tappioon synny, että kyllä nämä tulee joka tapauksessa nyt marjaa tuottamaan ja laitetaan sitten lisää, jos siltä näyttää. Mä nyt en ole vielä päättänyt, että pistänkö me tänä keväänä uutta. Eli en ole tehnyt taimitillausta. Yleensä taimitillaukset pitää tehdä mielellään jo edellisen kesän lopulla. Mutta meillä nämä istutusmäärät on joka tapauksessa sen verran pieniä, että jos innostun laittamaan, meillähän olisi tuolla perällä nyt aika hyvin valmisteltu. Eli siellä on kyllä hyvin nyt rikkaa torjuttuja esikasvia pietty, niin hyvää maata olisi. Mutta jos laitetaan, niin sitten se on varmaan tyyliin maksimissaan se 0,5 hehtaaria lisää. Niin siihen yleensä taimet löytyy jostain, jos haluaa. Toivottavasti tuulisuoja toimii. Täällä vähän tuuleksii nimittäin. Niin tämmöisiä ajatuksia tässä vaiheessa. Siinä olisi vanhan mansikkamaan purkamista ja tuolla tien toisella puolellakin olisi vanhan mansikkamaan purkamista. Eli muovin repimistä riittää. Tännehän pääsee nyt näköjään aika hyvissä ajoin maaliskuun puolivälissä, niin pääsis jo muoveja repimään. Pitäisiköhän käydä. No, ehkä se vielä on vähän semmonen mötsky märkä siitä muovin reunasta, kun ruppeat jaksimaan. Niin jos nyt hetken odottaa, tuokin jos hyvä vielä ehkä harjakoneella ajaa ensin nuo rupelat pois. Se helpottaa sitä hommaa, niin sitten ei kehtaa traktorilla vielä mennä, jos on märkää. Muuten tää näyttää ihan jees tää tilanne täällä Mansikkamaalla. Näette, niin täällä on myyriä. Myyriä on ollut myyrät aiheuttaa omat haasteensa. Se olisi mielenkiintoista nähdä, että miten ne on tihkuletkuja järsinyt puuhkin, kun laitetaan kastelutekkaa kertaa päälle. Sitten paikkaillaan tihkuletkuja ja tämmöistä
askaretta nyt sitten odotettavissa. Mahdollisesti. Toivottavasti ei hirveästi. Joo, mutta marjanmyynnistä tosiaan toivottavasti tänä kesänä nyt sitten lähtee marjanmyynti ja marjasadot paremmin rullaamaan. Tarkoituksena olisi ottaa tähän 2-3 työntekijää tänä kesänä hommiin. Eli nyt saataisiin sitten vähän mansikkaakin poimitettua, mustaherrukat poimitettuun. Mutta siis joo, eihän tällaiselle alalle 2-3 riitä, mutta tarkoituksena olisi mahdollisimman paljon saa itse poimijoita tänne. Eli valmistautukaa, ketkä olette innokkaita itse poimijoita, niin marjan poimintaa sitten ensi kesänä. Niin ainahan siinä sitten on kuitenkin sitä tekemistä ja itse poimijatkaan ei joka päivä kaikkea kerkeä poimimaan. Sitten vähän tarkastella niitä jälkiä ja käydä sieltä, mistä ei kerki itse poimijat poimimaan. Ja sitten mustaherukkaa kun saatais. Eli viime kesänä kuitenkin se oli itse poimijoiden varassa ja sieltä sitten saatiin kerätty, mikä saatiin ihan mukavasti toki saatiinkin, mutta olisi siellä ollut enemmänkin sitä potentiaalia. Ja niin kuin sanoin silloin viime kesänä, että mehän olisin ottanut siihen 2 työntekijää jo silloin, mutta se meni vähän sitten pipariksi niiden kanssa ne palkkaneuvottelut. Että olivat hyvin voimakkaasti tulossa, mutta sitten kun minä sanoin, että virallisesti en maksa pimmessä palkkaa, niin homma vähän tyssäsi siihen, kun sitten oli ne palkkatoiveet semmoset, että ei ihan 3 tonnin kuukausipalkkoja pysty luppailemaan tästä marjan poiminnasta kuitenkaan. Siihen pitää olla jo sitten riskipoimia, että vettää urakalla sellaisen. Kyllä varmaan oikein hyvä kesä ja näin. Niin voi sellaiseen päästäkin, mutta ei todennäköisesti viime kesääkin olisi ollut sellainen, että olisi pitänyt kuitenkin aika pitkälti tuntipalkalla mennä, niin ei näistä hommista ihan sellaisia tuntipalkkoja. Tai siis kannattaa vaan ennemmin jättää sit marjat sinne peltoon. Hei, mutta ei mitään. Tässä nyt tämmönen höpöttelyvideo otetaan tähän väliin niin pikaiset kuulumiset taas. Ja mansikkamaa tilannetta pikkusen vilkastiin ja näin. Palailemme sitten tuossa. Kiitoksia tämän videon katselusta. Morjes.